Hyvää päivää, herra saatana. Päätin nyt kirjoittaa jälleen hilupalautetta. Nyt näyttää vahvasti siltä, että on todellakin voittanut. Meitsille on laajan numero, muuten olisi soittanut. Ois pari kysymystä näistä meidän systeemeistä. Kun pitäis pikkuhiljaa päättää, kenen riveistä pitäis seistä. Niin oliks noin maailmansodat teikäläisen juoni? Ja jos oli, niin suunnitteletko seuraavia? Ne kaksi ekaa, taas mennään aika vittu perseelleen, kun täällä on hyviksi. Ihan törkeästi edelleen. Olitko se sinä, joka suunnittelit, et tsunamit? Tai se, joka Afrikan lapset salaa kansanmurhasit? Jos totta puhutaan, niin on aika vittu säälittäviä muuvei. Luulisit, että sulla jotain parempaa tekemistä muutenkin. Johtaksä ja Nokia, Ikea vai Universal? Ai niin, tunnetko muuten ketään McDonald'sia? Siellä helvetissä on varmaan vittu heikko valaistus. Kun jalkavaimas häiri joku George W. Bush. Kuka kertoo meille, että öljy on muka niin tärkeetä, että rahan jälkeen elämässä ei oo muka mitään järkeä? Dikkaatko enemmän bio- vai ydinaseista? Onks Kalasnikovin mekaniikka maineensa veroista? Jos saisit vähän naista, niin saletilla leppysit. Polta pikku bajarit, se jeesaa. Onks sulle naista? Ai niin, äijä olitkin kaappihomo. Hei, kuulitteko kovikset? Teillä on metroseksuaali pomo. Joo, tiedän, ette dikkaile näistä palautteista, mut eihän meitsitkään dikkaile äijän tavoitteista. Oot varmaan hyvä pata jonkun Tyra Banksika ja nauhoitat salaa joka jakso tanssii tähtiekaa. Äijähän se päätit meidän työpäiviekin pituudet. Aamuvitu herätykset ja darravitun närästykset. On varmaan lungi, kun saat seuraajia aina vaan lisää. Äijähän sä olit Anna Nicole Smithikin lapsen isä. Onks sulle sittenäs ollut vitu HIV:tä, ADH, vitu D:tä tai hepatitis C:tä? Kannattais tedata ennen kuin keksit taas uuden. Et dikkaili sittenkään, niin vähän luulen. Pidä vähän lomaa, kävisit vaikka jossain. Ei mikään ihme, et oot aina noin vainoissas vaan. En oo väkivaltainen luonne, mut jos tulisit vastaan, pätkisit turpaa ja hautaisit paskaa. Eiköhän ton sun katkeruus se on vähän vitun liioteltua. Eihän tää kukaan muka pidä itestä tollasta melua. Kuuntele saatana, luovuta ajoissa tarpeeksi. Jokaisen rajoissa toivo loppuu. Kulma huomenna, mitä toivo sulle? Se on kuolema.